Olen Kaisa. Mun elämäni muuttui totaalisesti. 2007 vuonna sain muun muassa vakavan sairaskohtauksen ja sen myötä jouduin pois ammatistani ja jouduin menemään leipäjonoon. Ja ehkä häpeä on kaikista suurin tunne. Jos ihmisiltä viedään elämisen mahdollisuudet, niin se on hirveetä. Niitä rajoja yli ollaan menty jo. Täällä on todella moni ihminen suuressa ahdingossa. Jokaisen pitäisi miettiä omalle kohdalle. Suomessa on tapahtunut huolestuttava käänne ihmisoikeuksien kunnioittamisessa. Sosiaaliturvan leikkaukset osuvat kipeimmin jo ennestään heikoimmassa asemassa oleviin. Ihmisoikeusliiton kuukausilahjoittajana tuet työtä oikeudenmukaisen Suomen puolesta.